Mutta et minua siitä. No niin, ja voit toimia. Minä otan nopean kuvan. No niin. Hieno sokeri. Mikä sitten tulee? Tomusokeri. Ja viimeisenä raesokeri. Pitäisikö tähän joka ikisen kuvan alle vielä laittaa sit semmonen, että siinä on tekstiruudukko, kun me rupesin tätä ruudukkoa tekemään. Niin. Ja sit vielä video sinne päätyy. Kyllä siihen voisi laittaa siihen Sen verran video. alhaalla noin kumminkin, ettei näytä. Niin. Eka video sitten kuvaa. Niin koska tuon videon laittaisi. Ois niinku videolle ois tässä. Voisiko sillä kameralla käydä sellaisen kierroksen? Joo. Sitten ois kuva. Pitäisikö tässä vielä olla semmonen lokerikko, että ois niinku kuvailu? Että liukeni hetkessä vai riittääkö se kuvaa? Olisiko ne helpompi selittää kuitenkin tähän aina alle? Just voisi olla helpompi, että siinä lukisi kuitenkin. Eli tässä joka ikisen alla olisi aina tekstitaulukko vielä. Joo, eli sit niitä sellainen. Tuolle, niin sillä on 9. Niin paitsi jos sai olla vain 2 vierekkäin. 3. Niin, se on. Miten 2 vierekkäin? Niin noita ruudukoita. Laitetaan pieniä kuvia. Tai entäs jos laittaa joku... Ai niin se ritsee tuolla.